Tämä on Mikkelin tuomiokirkko. Savon tuomiokirkoista se hieman värikkäämpi, punatiilinen, verrattuna Kuopion harmaamman sävyiseen tuomiokirkkoon. Savon tuomiokirkkoja yhdistää esteetön maisemallinen käytävä kirkon ja järvisataman välillä. Kuopiossa kirkon ja järvisataman välillä kulkee jopa esteetön kevyen liikenteen väylä. Täällä Mikkelissä matkakeskus täytyy kiertää rataa ylittävän sillan kautta, mutta esteetön maisemallinen käytävä kulkee hallinto- ja kauppakeskuksen kautta.